Herre, hampaaton läski on maistamassa vilitutter ja makuna banaan. Suolainen makia ja kirpsakkaa ja banaanaksen. Makuinen pitäisi olla. Monesti nyt banaani, ne on hyvin, hyvin teennäisen banaanin makuisia, hyvin semmoisia esanssisia. Mutta teisathanpas, osaako hurrit tehdä hyvää banaanimakua? Kyllä sieltä pieni banaanituoksu tulee. Otetaan sieltä taas palluraiden ja pistetään poskeen. Taas hyvin vahva salaminakkipulveri päällä. Nyt sitä rupeaa banaanaksen makuakin tulemaan. Hyvin paljon samaa makua nyt tässä, kun on niitä irtokarkkeja, niitä pehmobanaaneja. Hyvin paljon samanlainen maku. Tämä ei ehkä ihan aidon banaanin maku, mutta vähän se yrittää jäljitellä. Pientä kirpsakkuuttakin tuolta nyt tulee. Tuo kirpsakkuus on ihan hyvä tässä. Joo. Tämä on ehkä aavistuksen parempaa kuin se vatelmaversio. Ihan tämmöinen semimukava lutkutettava. Joo. No, tälle voisi arvosanaksi antaa 3,5/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni spruits. Tekipäs se höpyä. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.